No niin, testissä 2014-vuotinen FE350 busse. Lähdetään testaamaan, miten tää toimii. Tässä on vähän muotoilempi penkki. Erittäin jees. Ja tää jarrupolin on vähän jännässä paikassa tässä. Mutta katsotaan, mistä sit menee kuski. Ja lähtee sinne. Kai mekin lähdetään samaan reittiin ajamaan. Tässä on jotenkin nää niinku vaihepolin ja jarrupolin tuntuu olevan tosi kapeita, mutta tää taitaakin olla ihan täysverinen enduropyörä, niin se on vähän pakkokin. Mikähän vaihe siellä on? Heti on raskaamman oloinen, kun ajaa tällainen nelitahti. Kun on saanut vähän konetta lämmiteltyä tässä, melkein pitää lähteä tonne enduropätkälle koittamaan. Tää on siis ihan valkokilpi Husqvarna FE3.5. Keulimaan innokas. No en tiedä onko. Edes husse ei jäänyt vielä ojaan kiinni. Mitäs huomaa, että tää on nelari, niin tää on jotenkin aavistuksen raskaan olonen. Se on kun on enemmän pyörivää massaa tuolla moottorissa kuin kaksitahtisissa, niin se tekee siitä heti jotenkin siitä ajotuntumasta niin erilaisen. Mutta paljon antaa anteeksi, voi moottori jarruttaa ja kaikkea ihan luvan kanssa. Kyllä erittäin hyvä pyörä menemään täällä. On nelarit on inaan jämtempiä aina kuin kaksi tahdit. Ja just, että kun on tällainen kuski esimerkiksi kuin minä, joka ajaa pari kertaa vuoteen, okei, jos olisi uudempi toimiva pyörä, niin mikä siinä? Mutta ajaa enemmänkin. Mutta tällaiseen käyttöön, niin nelari kuitenkin antaa niin paljon anteeksi loppujen lopuksi. Kuitenkin on kuitenkin niin paljon helpompi pyörä ajaa sitten. Ja sitten jos haluaisi ajella semmoista makkaranpaistelua, enduro, safari ja sun muuta, niin aivan täydellinen. 500 tai 4.5 olisi jo vähän raskaampi. Mutta sitten tällainen 350, niin erittäin mainio pyörä. Vaikea sanoa, että kumpi olisi parempi, 2-tahti vai 4-tahti. Melkein tarvii molemmat, että pystyy sitten ajelemaan aina fiiliksen mukaan. Onneksi ei ole mitään 3-tahtista olemassa, sit nyt pyörii pitäisi olla aika paljon. Kyllähän on 4-tahdissa on niin oma äänimaailmansa kyllä, että ei mitään järkeä. Ja tää pyörähän on vielä valkokilpinenkin, eli tosi hyvä periaatteessa ajella kaikkea soratietä, kiakkatietä, makkaranpaistelu, enduroa. Jos kisoihin haluu mennä, niin vakuutukset on paljon edullisemmat. Huomaa, että on katupyörällä ajanut, että pystyy suorilla vetämään kauheita kyytiä, mutta mutkat on sitten vähän oma hommansa. Erittäin mainio pyörä kyllä. Tykkäsin kovasti.